meidän Lokkalan Hei joulupukki, haluaisin joululahjaksi hevosen, kanin, kengät, vaatteita ja koiran. Kiitos, toivon, että jouluruoaksi olisi kanaa, mehua, jäätelöä, piparkakkuja ja leipää. Juhliin joulua Virossa, äidin, isin ja mummon kanssa. Haluaisin, että Virossa olisi lunta. Käyn jouluna saunassa, luistelemassa, hiihtämässä, leikin lumisotaa, teen iglun ja puissaan isin auton. Ensinnäkin kiitetään avustajia tuon kirjeen lukemisesta, Anette, eikö niin? Tuo toivelistasi on aika erikoinen, sillä aika harvoin miltä toivotaan koko eläintarhaa joululahjaksi, mutta ilmeisesti olemme hyvin samanlaisia, siis pidämme eläimistä. Myös ne piparit ja muut herkut ovat meille molemmille mieleen. Muuten tuo toivelistan käsittelyhän menee sitten avustajatontuille lahjojen käsittelyosastolle, josta tuo touhukas taas juuri juoksi sanomaan, että perille on tullut. No niin, sieltähän me kaikki sitten odottelemme vastausta jouluksi, eikö niin? Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta teille kaikille ystävät.